No niin, ja moro vaan kaikki, ne meikäläisen nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuden videon pari tämän videon aina on, että tuliko PlayStation 2 jo. Ja tämmönen postipaketti tuli. Äiti vähän avosi jo tätä pakettia, niin siksi ei ole unboxaus videostia. Jaa, mulla on sitten kaksi ohjainta. No, on siis ihan kiva olla varata kaksi ohjainta. Jos toinen vaikka menee rikki, niin... Ai että, tuntuu kyllä outoa. Pitää pleikkari kakkosen ohjaajat. Tässä on pleikkari kakkosen. Täällä on tää Mirta juttu näköjästä. Ja Scarlettimin tämmönen ituli. Mä en tiedä onks tuossa toi. Ensimmäinen peli mitä mä ostin. Tai joo, niin. On tää. Tää on kova pointti. Ai niin joo, jossakin kopissa on toi muistikortin paikka, johon voi laittaa, jos haluaa ottaa mukaansa. Mut mitä se itse muistikortti on? Eikös muistinkortti pitänyt tilata myös? Täällä on se itse PlayStation 2. Ei näy muistikorttia. No että tää on niin hassu tää. Tämä hassun näköinen. Mä ei tullu sit muistikortti. Mun mielestä äiti kilas muistikortti. Mut joo, tää oli tässä. Se tuli tänään ja tässä on se mun pleikkari kakkonen. Joo. Näin on. Se on sinne moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.